Lekes passi, näin. Pasi tuli lekeen. Ja pingi nousi 300. Aiku kiva. 300? No joo, kun tuolla äly-TV on päällä. Nyt se laski. Miks jokainen poliisi on mun päältä? Ei tuo ollut poliisi. Joo, rauhoittu. Men hei, joudu mene saunaan. Mä tuun kyllä takas. Joo. Miks tää Jussi ei kuole näin helposti? Niinku ajaa päälle, niin ei kuole. Niinku Jussi on kuolematon. Meni sun saatana mulla meni. Mä tein niin mapi, jonka nimi alavuus on liian alavuus. Aha. Perkele. Mitä sä oot syöny Jussi, kun tää ei kuolee? Mä rakennan alavuuden tänne. Vittu mä tulin puukolla. Onni, pitää tulla puukolla, niin... Mitä poliisit luovutti vaan niinku... Vaikka mä oon tällä ihan keskellä kaupunkia. No niin. Tätä mä oon tehnyt koko ajan sulle, kun sä oot tullut saunassa. 9 tappoa, kun sä et saanut vaan siinä välissä, kun mä oon ollut saunassa. Eikö hidossa tappamaan? No kun saatiin saakeli sitkeä, kun vaikka sua ajaa yli, niin sä et kuole. Heti kun tulee puukolla tappaa. No nyt kun alkaa tää kostoretki vai? Ei. Mä vaan tapoisin kerran. No mä oon sen takia vaan niin sitkeä, koska mitä isompi ränkki sulla on, niin sitä isompi HP sulla on. Jos sitten kun sä pääset 100 ränkille, niin sun HP on täysillä. No esimerkiksi tossa mun original käyttäjä, niin mulla on 127. Mennäänpä nyt sinne mun bunkerille. Mä vaan äkkiä sieltä näkytä pois.